Tervetuloa takaisin ennätystehtaan pariin. Meistä suomalaisista sanotaan usein, että me juodaan liikaa. No, seuraavan kaverin jälkeen sanotaan varmaan, että me juodaan myös liian nopeasti. Tervetuloa Mikkelistä, Olli Tekopyhä paska. Ai huomenta! Terve. Sä juot kokista? Kyllä. Ajattelit vetästä tommosen 1,5 litraa tosta? Joo. Niin nopeasti kuin mahdollista? Niin, se on tarkoitus. No mistäs moinen? No ihan elämäntavasta ja kohta jo harrastuksestakin. Että sä oot tämmönen... Annekin! Paljonko menee päivässä? No silloin kun sitä juo, niin kyllä se 1,5 litraa menee yhdessä illassa, että 3 tunnissa. No mikä ihme takia? Sä ilmeisesti urheilet, kun sä et oo kumminkaan niinku ton lihavampi. No uintia harrastan silloin tällöin, että... Mulla on tässä itselläni tämmönen... Paska! Mä koitan, se on niinku nopeasti juoda, niin vähän miltä tää tuntuu. Siinä on noin hiilihapot aika... Näin. Koska nyt se on noin monta lasia niinku peräkkäin, niin ei toi mitään niinku ihmisen homma ole kyllä. Juoda sitä. Vai onko? No sitä ne on sukulaiset sanonut, että ei se järkevää ole, että... Kahvit. Se hampaat siinä menevät, mutta ei ole vielä menneet. Pitääkö se paikkansa, että jos laittaa niinku irti menneen hampaan? Murhaaja. Yöksi, niin se on aamulla, se ei ole enää mitään. Ei, kyllä ne mustuu. Ne mustuu vaan. Joo. Tätä ei ilmeisesti kukaan nyt ainakaan TV:ssä tehnyt toistaiseksi. Ei ole tietoa, eikä ole maailman tai Suomen ennätystäkään tiedossa. Ai Mä jaa. rupean tässä kaatelemaan. Tässä on esimerkiksi tarkoitus niinku se, että aika tälleen tasaisesti. Tää näyttää ihan hyvin kupliin. Haluut sä turpaas? Hiilihapot on niinku kohdallaan. Mikäs sä luulet, että tulee olemaan semmonen ihanne aika? En Mikä tiedä. sulla on ihanne aika? No ihanne aika on niinku, mitä on kokeillut, niin 1,5 litraa 45 sekuntiin. 45 sekuntia. Mutta se sitten ihan isosta suppilosta ja niinku ison ja paksun letkun kautta. Nyt vedetään laseista, niin aika voi olla hieman... Ai jaa. Mä en oo varmaan kuullut, kun puhelin soi. Näin. Pullo on tyhjä. Se meni sinne. Ja nyt... Oot sä valmis? En. Olli Hokkanen. Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa kokista mahdollisimman nopeasti. Paikoillenne valmiit. Hep! Kiitos. Siinä. Siitä. Mun on kyllä pakko myöntää, että se oli lähellä, että mä vetänyt sua kuonoon siellä kahvilassa, kun sä tulit siihen veljeilemään mukaan. Silleen veljeilemään. Nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Ja tällä kertaa oli tullut ennätystä. 3 lasia tyhjä, niin mikä meni vika? Ei, mulla vaan tahtoo temperamentti ainakin vähän jahtaa yli. happopitoista, että ei yksin se pystyy nielemään. Mutta tuliko se sulle yllätyksenä, että kokis on happopitosta? Ei. Tämä happopitoisuus tuli yllätyksenä, että kotona se ei näin hapokasta ole. Mutta täällä tehtaalla se sitten oli. Oot sä aikaisemmin kumminkin, sä oot pystynyt tekemään tän? Kyllä, olen pystynyt, jos niin pullo on ollut pidempään auki ja on ollut lämpimämpää, niin kuin kotona se seisoo pöydällä, niin kyllä on. Mutta tällä kertaa kävi nyt näin. Sattuuhan sitä, kun viski virtaa ja järki seisoo. Olli Hokkanen, kiitos käynnistä. Uljas yritys. Joskus meillä käy täällä tehtaalla myös näin. Hävettäis.